No niin, ja näin on Merja ja Foxy valmiina. Foxy, valmiina lähtemään Foxy, katsotaan, Anne. alkuerään. Foxy juoksee numerolla 333. 330, anteeksi, kentällä 2. Ja Bella täällä vielä ei otakaan enää lepiä, kun hänen nimensä mainittiin. Odottelee, että lähdemme Bellan lähtönumeroon 360. 360. 360 ja molemmat juoksivat punaisella manttelilla. Siellä näkyy. Noin on puettu uusi hieno punainen mantteli, jossa ei ole numero. Eikä reikiä. Eikä reikiä, eikä myöskään likaa. Vielä. Näin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin palaamme täältä Kisastudiosta. Hei. No niin, ja siinä Merja ja Foxy tulee tarkastukseen. Siinä tarkastetaan sirut ja sitten lähdetään hilppaamaan tonne lähtöteltalle. Tässä on tämmönen iso teltta, missä otetaan vastaan koirat ja tarkastetaan sirut. Ja sitten tuolla on toinen teltta, missä odotellaan sitten, että päästään radalle. No niin, ja sieltä tullaan tähän lähiteltalle. Tässä odotetaan, siellä juoksee edellinen pari nyt. Tässä odotellaan vielä ja sitten mennään tästä näin pellon laitaa pitkin tuonne, missä näkyy tuo teltta. Ja tuolla sitten viehet tulee tuohon kohtaan, missä seisoo nämä edellisen startin lähettäjät. Rata on varmaankin yli 700 metriä pitkä. Sieltä tulee edelliset koirat hilppaa sinne vieheelle. Noin. Ja sitten lähtee, sieltä lähtee Merja ja Foxy menemään sitten kohti starttialuetta. Kumpi se on? No niin, ja siellä Merja täräkkänä menee. Foxy katselee, että mitä ihmettä, mikä meininki. Lähtöpaikalla. Oho. Pidä Merja kiinni koirasta, ettei karkaa ennen aikojaan. Noin, ollaan siellä hienosti valmiina. Ja pupukissa liikkuu. Lähtikö se etuajo? Lähti ainakin hyvin niinku. Jaksaa. Hyvin